Vitsit, mun maha on täynnä. Tuolla oli tosi hyvää ruokaa. Vois mennä ihan hyvin uudestaankin. Joo, niin vois. Laitatko sä nämä, niin mä katson sitä leffaa. Okei. Löytyykö sieltä mitään? Otahan mä kattelen tässä. Ninja-agentit. Joo, ei. With Love Rosie. Mikä se on? Joku oma elämänkerta. No ei mulla kyllä tommonen kiinnosta. Hei, täällähän olisi toi viimevuotinen kauhupätkä. Raskuel. Katsotaanko se? Siinä olisi demonejakin. Hei, mä muuten tiedän sen. Joo. Katsotaan vaan. Okei. Chin chin. Chin chin. Onkohan tää pelottava? Jaa. Mä oon nähnyt ton yhden näyttelijän jossakin. Ai jaa. Hei, sulla on toi viini loppu, niin mä käyn hakemaan lisää kun... Ihana, kiitos. Kiitti. Tässä on toi sulle. No mikä ihme sulle nyt tuli? Kuva säikäi. Okei. Hei, mikä sulla on? Ei mikään. Onko nyt kaikki hyvin? On. Mä vaan eläydyn. No, ota sipsi. En mä halua. Mitenkäs viini? En mä halua. Okei. No, jatketaanpa sitten. Laita jotain musiikkia! No, mitä mä laitan? Laita nyt jotain, vittu vaan! Ei, onko sulla nyt ihan kaikki hyvin? Ei oo totta. Ei. Laita nyt jotain musiikkia, please! Kyllähän mä kuulen, että sulla on joku hätänä. Hätä, mullako? No ei vittu oo! Hei, Leila, mitä nyt just tapahtui? Ei vittu. Tiedätkö, musta tuntuu, että mun on pakko lähteä. Mun on pakko päästä pois. Hei, odota nyt!
Ei tästä tuu mitään. Mun on ihan pakko lähteä pois. Mulla on tosi huono olla. Mennään takaisin sisälle. Ei varmasti mennä. Mä en tuu sinne enää koskaan. Mulla on paha olla henkisesti. Mutta justahan meillä oli kaikki hyvin. Ei meillä ollut kaikki hyvin. Mä oon miettinyt tätä jo pitkään. Sun on pakko päästää mut lähteä. Mä en halua olla enää sun elämässä. Älä soita mulle enää. Älä laita viestiä. Älä mitään. Tää oli nyt tässä. Ei tästä tule mitään. Mun on ihan pakko lähteä pois. Mennään takaisin sisälle. Ei varmasti mennä. Mä en tuu sinne enää koskaan. Älä soita mulle enää. Tää oli nyt tässä. Mitä vittua? Minä tässä väännän paskaa. Olkaa hyvä. Löytyykö sieltä mitään? Otanko mä Mä kävin siellä kävissä. Ihana, kiitos. No. Mä en halua olla enää sun elämässä. Arvatkaa, kello näkyy mikki. En mä tiedä näkyykö sun. Olkaa hyvä. No mikä ihme suunniteltu? Tätä alkuudesta. Noniin.